Maailman suurin etätyöviikko järjestetään marraskuussa. Teknologiateollisuuden päivä on tiistaina 23. marraskuuta, joka on myös valtakunnallinen teknologiatiistai. Etätyöviikon aikana te ympäri Suomen saatte tietoa työelämästä eri toimialoilla ja ammateissa. Samalla pääsette tekemään työtehtäviä yrityksillä. Teknologiateollisuus on ala, missä seuraavien vuosikymmenen aikana tullaan palkkaamaan 10 000 uusia osaajia, joilla tullaan ratkaisemaan vaikeita ongelmia ympäri maailmaa, kuten muun muassa ilmastonmuutos. Ja ala tarvitsee paljon osaajia. Ehkäpä juuri sinut. Teknologiateollisuuden päivän aikana MyTech-lähettiläät vievät teidät tutustumaan tekniikan alan koulutuksiin ja tapaamme myös useamman teknologiayritysten kanssa. Päivän aikana sukelletaan myös kyberturvallisuuden maailmaan. Nähdään teknologiatiistaina. Maailman suurimmassa etätetissä.